Yksi, kaksi, kolme. Reilu ääni. Kiitos. Mitäs siinä piti sanoa? Eikö me laittaa joku flappi? Ei, se pyöri kokonaan. Ottaa pallo käteen sinne kiinni. Kiitoksia paljon tuestanne kaudella 2018. Kiitos tuesta. Kiitoksia paljon tuesta. Kiitos tuesta. Kiitos tuesta. Kiitos oikein paljon tuesta. Kiitos tuosta. Kiitos Markus ja Kouvolan putkityö tuesta aikaisempina vuosina ja tänä vuonna. Kiitos kaudesta. Terveisiä kotiin. Kiitos kaudesta. Kiitokset kaudesta. Kiitos kaudesta. Kiitos tuesta. Ja Vepalle tsemppii golfia, että kyllä se swingi sieltä jossain vaiheessa vielä löytyy. Kiitos tuesta. Kiitos tuesta.